No, nyt pitää jostain saada tarpeeksi halvat lentoliput, pääsee lähtemään. Se käyttää, kun saa kaudet. San Diego. Onko se? Oh, onko sinne mitään kalliit liput? Oh, se so on California. Arnold Schwarzenegger, no. Jostain halvis lentoyhtiö okay, voi ehkä saada halvalla, mutta... Ei sitten kenkään. Vaikin 800 voi saada. Joo. Edes takas. Ei pahaa. No on se ton palkalla aika pahaa. Mä tein tota... Kumpa palkka 6 euroa. En mä kyllä grindereihin lähtis. Kyllä. Ihan... Grindaa hei, kertoo. Mullakin olis kyllä rahaa. Se olis kahden. Mulla ei olis yhteen rahaa. Sen takia mä... Säikkilo. Kun mä lähden jenkkeen jolloin kapissa, niin... Monesta peli oli? Eipä peli vasta. Oho. No jaa, teille ei kyllä mikään kiinni. Ei oo, pojat saa pelaa ihan rauhassa. Ei muuta kuin seta peliin vastaan. Saattaa lähteä, koska mä sanoin, että tässä... Mones tää on? Heikki voit syödä. Oikein. Kato, niille aikarajaa, niin ne saa pelaa ihan rauhassa. Hei, nyt on kesä. On kahvilla. Voitiks kahvilla? Kahvilla on yksi. No niin, kahvi voittaa ja sit mä hankin puolta kyllä kahvista. Se on pokkas. Ei vittu kumisa. Niin, se saa vanhemman ostaa sitä. Ei, mut se on vakuus. Vaikka jos se voittaa koko paskan, niin sitten saa vaikka vanhemmallekin. Se kuttakaa hyvin, että tulee hyvä. No niin, Dr. House. Ja herra Watson. Dr. Piefe. Dr. Piefe. Dun dun dun. Mä oon hassut suojat, kun ne kahisee tollain. Se pois, en mä... Älä! Se oli sellainen hets. Ruttukanta, se on siellä. No, sä olet mitä tällä vana oli sitten. Ja onneksi olet. No, tulkit meidän kaukilta huomioon. Yksi kolmas tuli vaan. No, hyvä mennä. Ärsyttävä. Palkinnot. Yksi meidän kolmas. Hyvä. Tee kaksi poltergeistä. Palkinnot oli yksi kolmasta lupaa. Kokonaiset palkinnot oli yksi kolmasta lupaa. Siis mitä oli yhden sarjan kolmasta. Niin, mä olisin nyt harkko huoltoksi. Sitten on 8 vuotta. Laura, pelaa. Vesa hovina. Meidän Vesa on kova. Moi minä. Ei, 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 ei,
yksiä. Jaa, millain tehdään? Yksiä 104. Broken. Finaalissa on niitä juunioita, että ihmiset ei heitä. Tietysti ne ehtii juunioita läpi maaleja. Luukker. Sitten kota. Mistä haluaisi kyllä mihinkään? Aha. Ei mitään sukkua. Ja kun luukkeen. Pakkaa on sellaista, että osaat pelaa. Se osaa vaan niin kuin voi. Se menee ihan peli täällä varmaan tuolla. Mitähän se liittää nyt? Sen jälkeen, kun setup on tehty. Ston pelin jälkeen niin 5-8 valmiina.